Hyvää iltaa Ruunaankoskilta. Juuri lähdin Taipaleelle ja kello on perjantai-iltana pikkasen yli 7. Tarkoitus on tästä joku 4 kilometriä taivalta tuonne eräälle laavulle, johon sitten pistän telta laavuympäristöön pystyyn. Ja siinä sitten hyvinkin pian levolle. Minähän suoraan tuolta Patvin kierrokselta tänne tuli ja tälle päivään on alle kilometriä ja sitten jo käveltynä noin 18, niin ei sitten tähän lähtöön niin hirviästi tuu kävelyä, mutta tuo 4 kilometriä ja lauantai-aamuna sitten matka jatkuu toivon mukaan hyvin ajoissa aamulla. Pikkasen taas tuossa riipasi vettä äsken, mutta nyt minä hoksasin tämän kameran kanssa semmoisen homman, että se ei mua niin paljon enää häiri. Mulla on yksi kuivapussi tuossa, minkä mä sain niin sanotusti ylimääräiseksi siltä, niin minä otin sen tuohon taskuun, kun menin kerran pienen tilan. Silloin kun tulee sajekuuro, mä vetäisin sen tuohon kameran päälle, niin mä kannan kameraa vaan käsissä. Nopia laittaa satteelta suojaan. Se helpottaa. Mua ei tarvitse aina tuonne rinkkaudut alkaa työtä. No niin, työlläs homma. Joutuu aina sitten pysähtyä. Niin. Vielä se lanttu sen verran leikkaa, että tommosen hoksisi. Tällä Ruunaalla niin ainakin vielä toistaiseksi nämä polut on tämmöistä melekosen leviää. Ja sitten no on tuossa varvikko, mutta kun on niin leviä nämä polut, niin ei kastu lahkeet housusta. Tuolla Patvin suolla, missä oli edellisen kerran, taikka olin nyt vaeltamassa, niin ja sieltä tänne tulin, niin siellä ne polut on semmosia koiran polokuja, että siinä kun kävelin, niin lahkeet on märää, kun on satanut. Ensimmäinen 5 kilometriä, niin mulla oli melkein polovikasti housut märät eli ja kengät aivan litimärät. Sitten 20 kilometriä siellä taivalsi märillä kengillä. Niin. Täällä on kyllä mukavaa ainakin toistaiseksi, kun on leviät nuo polut. Meinas käydä äsken hassusti ja pahimmassa tapauksessa olisi vaellus päättynyt siihen kohtaan. Tuossa vieressä virtaa koski. Tuolla noin. Ja mä ajattelin, kun mulla on aina nää silmälasit paskaset, varmaan se videossa näkyy. Niin nyt hiestä lähmäsi kaikki. Että mä käyn pesemässä ne tuossa koskessa. Ja sitten ajattelin ja toisenkin kerran, että lasken rinkaselästä. Se oli ehkä hyvä asia myös sen kannalta. Lasken rinka ja lähdin kävelee tuohon koskenrantaan. Astuin kiveen päälle. Ja silloin lähti niin talonmies peltikatolta. Mutta onneksi tuli takaliston kanssa sillä rauhoksi alasta. Mihinkään ei sattunut. Ei yhtään onneksi. Siinä kun olis kiveen lyönyt pään, niin todennäköisesti ei tällä iltaa olisi kukaan löytänyt tuosta. Ja vaikka ei olisi niin pahasti käynyt, niin olisi voinut joutua jättää leikin kesken. Että sillä lailla. Täytyy olla varovainen tällä. Varsinkin kun yksin kulkee. Niin. Enää ei hirveän pitkä ole tämän illan leiripaikalle ymmärtääkseni. Minäpä hilippasen siihen, kun
kamerakin vilikuttaa punaista taas, että akku vähisi. Tuommoinen virtaava vesi ja sitten nuotio tuli, niin ne on kyllä kaksi semmoista asiaa, jotka joiden äärellä voisi olla vaikka kuinka ja kauan. Tuo yöhän meni kyllä oikein mukavasti, hyvin väsytti, mutta mä unohdin ne korvatulvat ostaa. Niin kyllähän tuo koski jonkun verran sitten valavotti mua siinä ja heräilin paljon, mutta silloin kun nukuin, niin nukuin kyllä sitten hyvin. Ja sitten toinen, minkä takia muutaman kerran heräilin, niin oli todella kuuma. Mä olin aivan hiestä märkä, kun mulla oli merinokerrasto päällä. Ja niin. Sen kanssa tuli kyllä aivan siis niin kuuma, että mä olin aivan hiestä märkä. Mä en sitten kuitenkaan jaksanut yölle ruveta kömpiin pois makuupussista. Jahan, se oli seuraava 2,5 kilometriä tietä pitkin. Mä olisin pitänyt melkein moottorimarssina suorittaa. Joo, nyt pääsi takaisin tuonne metsään tuolta tieltä. 2,6 kilometriä oli tuo tieosuus tuossa.
Aika puuduttava tuommoista kulkee rinkkasella. Täällähän tosi paljon pitkospuita täällä Ruunalla näköjään. On tuossa polokujakin, mutta pitkiä pätkiä on pitkospuita. Voisi sanoa, että sen mitä on joku kymmenkunta kilsaa nyt kulkenut ehkä pikkusen yli kaikkien täällä, niin kyllä enempi on ollut pitkospuuta kuin ihan polkua. Lounasta on paikka. On tilamme laava. Jos pitäisi vähän pitemmän tauon. Suo on märkä ja pitkospuut on kapeat. Tämmöisessä kohtaa ei tee mieli kyllä horjahtaa. Näettekö, että on karhunpennun tuolla, joka puun takaa kurkista? Siikakosken sillalla tällä hetkellä. Kalastajia melko paljon tuossa. Tuolla varsinkin. Varmaan joku 10-15 kalastajia tässä. Tämäkin koskee. Vitsit on makiat puolustaa. Taitaa olla murroon koski tämä. Sitten olisin kävellyt tuonne yöpaikalle. Vajaa 6 kilometriä vielä, mutta 5,5 osa. Tuli yhtäkkiä niin nälkä ja väsy, että ei jaksa. Pakko tehdä ruoka tässä ja matka ihan ensimmäisenä tässä suolapähkinässä. Lounaspaikalla laittoi tuota ennallistumaan. Mä kokkasin tuossa, kun se on valmista. No niin, se olisi aika ruveta syömään. Ruoka on valmista ja laita kameraa vähän lähemmäs tuohon lautasta. Elikkä siellä on perunasipulisekoitus, jauheliha ja hernemaissipaprika. Ja sitten salaatiksi on porkkanaraaste. Nämä on kaikki ainekset kotona itse kuivattanut kuivurissa ennen reissua. Nyt sitten tuossa lounastauolla laitoin ennallistumaan ne ja nyt tuossa pannulla sitten paistoin nämä ja mausteeksi laitoin suolaa ja valkosipulijauhetta ja sipulijauhetta. Ja mitä tuossa äsken yhden haarukallisen maistoin, niin oikein hyvää on. Minä alan syömään. Jos Patvinsuon vaelluksella oli kelit pikkusen heikommat, niin nyt on sitten kyllä tänään täällä Ruunaan koskikierroksella säät kyllä oikein niin kuin vaeltajaa hellinyt. On semmonen puolipilvinen keli ja joku 15-16 astetta lämmintä, niin justin passeli keli vaeltaa ilman takkia pärjää. Oikein mukava. Ei ole liian kuuma eikä liian kylmä. Ja sitten se, että ei sada mitään. Se alkaa olla tämäkin päivä pulukassa sitten. Viimeinen täysi vaelluspäivä. Mä tässä jo tunteroisin vähän toistakin ollut.
ollut ja löin leirin pystyyn tuohon. Ja kävin sitten tuossa järvessä, en uinut, mutta kävin pesulla. Teki kyllä melko hyvää. Nyt juon vielä sitten kaakaa tuosta ja pikkusen iltapallaa ja lähden sitten nukkumaan. Ja huomenna sitten semmoinen 4 kilometriä vähän reilu autolle tästä. Matkalla vielä se neitikoski tuossa, mitä sitten voisi vähän kuvata. Mutta mulla on semmonen homma, että mulla on viimeinen akku järkkärissä ja siitäkin enää puolet jäljellä. Ja sitten muistikorttikin on täynnä. Nää ei enää mahuko alle 10 minuuttia videota. Niin jos ei sitten pysty sillä kuvaa, niin sitten kuvataan action-kameralla. Mutta kylläpä se tästä päivästä alkaa olla niin kuin sillä mallilla, että hyvää yötä. Katsotaan huomenta päin. Huomenta. Sehän yö meni taas oikein mukavasti ja tällä kertaa oli, ei ollut kerrastoa päällä, niin ei tullut edes kuuma yölle. Ei tuulu eikä satanut, niin oli oikein hyvä yö. Kello on vähän 6 jälkeen sunnuntai-aamuna ja mä tässä keittelen kahvit ja vähän paistan kananmunaa aamupalaksi. Lähden sitten kävelemään 4,4 kilometriä on tätä reissua jäljellä. Sitten on tämä vaellus ohit. Sunnuntai-aamu on aika harmaa ja ei sada mitään, ei tuule. Aika sopiva vaelluskeli taas paita sitten vaeltaa. Ja hyvin semmonen rauhallinen tunnelma täällä. Kiitoksia taas videon katselemisesta. Kiitoksia kaikille kanavan tilaajille ja jos et vielä ole tilaaja, niin paina sitä alanurkasta sitä tilaa-painiketta. Kerro siihen kommentteihin minulle, että mitä tykkäsit tästä retkivideosta. Ei muuta kuin näkemiin.